Niin mä ajattelin, mä laitan tän nyt tänne johonkin vaan tälleen. Ja itse asiassa, onneksi mä otin muuten tän verran näitä, koska mä tarvin tohon noin aktivointiin vielä. Mä meinasin unohtaa sen. Niin otetaan tästä nytten, hetkonen. Miksi se toimi? Hello! Miksi se toimi? Ja morjesta vastaus linkaa taksimärtin parissa. Niin me ollaan takaisin taas Let's Play maailmassa pitkästä aikaa. Viimeksi oltiin täällä kesäkuussa, peitettiin se viteri. Ja tota noin niin, joo, mulla ei ole ihan hirveästi muistikuvaa, että mitä kaikkea täällä on tapahtunut. Mutta joka tapauksessa sen verran mä tiedän, että mulla on tällä hetkellä täällä inventorissa löytyy tää Netherstari. Ja tänään me tullaan kokeilemaan, että mitä se Netherstarin kanssa pystyy tekemään. Eli toisin sanoen rakennetaan todennäköisesti beaconi, jos mulla on siihen varoja. Ja tota, joo, mennään katsomaan alkuun nytten tosiaan se, että löytyykö mulla kaikki mahdolliset noi timantit ja muut sellaiset, että pystyy tällaista beaconia rakentamaan. Siihen tarvii kai aika paljonkin kaikkea mahdollista, siis käytännössä siihen tarvii niinkun 9 sellaista blokkia, jotain ironia tai mitä ikinä halukaan, vähintään siis toisin sanoen, ja sen jälkeen siitä saa kaikki mahdollisia efektejä, ja meillä on itse asiassa aika paljon ironia ainakin, että se on hyvä juttu. Ja mennään katsomaan tänne näin, että onks meillä täällä sit vielä lisää, eli täältä löytyy itseasiassa meillä on, what? Okei! Mulla ei siis ollut ihan tarkkaan muistikuva, että kuinka paljon meillä on kaikkea mahdollista, mutta näyttäis vähän siltä, että meillä on ihan riittävästi kaikkea. Laitetaan nää nyt tosiaan vielä blokkeiksi ja katsotaan sen jälkeen, kuinka monta me oikein näitä blokkeja saadaan, koska niitä on niinku nyt jo 19 ja täällä mulla on vielä 30 lisää, niin näitten kanssa kyllä saadaan, joo, varmasti aika paljon kaikkea kivaa, joten se on hyvä juttu. Me piti tehdä se beacon, niin se tehdään todennäköisesti, hetkonen, tiedätkö se, että ei se timantti blokeista millään ole, kai se on pakko olla timantti, eikö ei siellä tarvitse timantti, what? En mä osaa enää tehdä mitään, kun mä en ole pelannut taas niin vähän aikaa, voi itse, 1, 2, 3 tarvii näitä, muistaakseni. Sen jälkeen siihen tarvitsee lasia, mitä me löytyy täältä. Sitä tarvii tyyliin 5. Hetkinen, eikö meillä on, meillä on tässä hiekat. Laitetaan hiekkaa sulamaan. Missäkö meillä on uunit? Muistaaks joku, missä meillä on uunit? Mä en ainakaan muista. Musta tuntuu, että meillä on yläkerras uunit. Me voitais tehdä tohon noin muuten kyllä jonkunnäköinen sulatushuone tai sellainen. Ja mä itse asiassa ajattelin silleen, että nyt kun me saadaan jotain jänniä efektejä ja muuta sellaista itsellemme, niin varsinkin sitä haasteen voitais käyttää hyödyksi silleen, että tehtäis itsellemme sitten jonkunnäköisiä lisää niinku kaikki mahdollisia kaivauksia sellaisia, mutta ei mulla nyt ihan tarkkaan vielä ole suunnitelma, mitä kaikkea mä tuun tekemään, mutta ainakin jonkunnäköisiä tosiaan sellaisia. Ja katsotaas nytten sen verran, että hetkinen, missä meillä on kivet? Tossa meillä on kivet. Aukeeks tarkku? Aukee. Okay. Niin laitetaan nää nyt ainakin tavarat tänne näin. Tällaisia vähän turhia tavaroita, mitä ei nyt tosiaan tarvi ainakaan heti. Ja onks meillä tuolla, tällainen kasviarkku. Noin menee periaatteessa sinne noin viteruusut, mutta niitä ei nyt tosiaan ollut vielä aikaisemmin, joten sille ei voi mitään. Ja sitten, katsotaas, tonne menee varmaan nää dirtit, joo, menee. Ja sen jälkeen, vitsi, meillä on muuten paljon tavaraa, mä en edes pysy niinku kärrylle, mikä on minne, mutta eikä toi riitä. Niin mä luulen, me saada täällä nyt tarpeeksi niitä, noita laseja, jotta me saadaan sitten tehty se systeemi meille, eli noin, ja katsotaan sitten tästä näin, me voidaan, no itse asiassa testataan ekaksi, mä luulen, että se on niinku näin, ja sit näin, ja sit näin, joo, yes, okei, niin me saadaan tällä tavalla beaconia, niin me pystytään tekemään siitä sitten kaikkea hienoa, ja mulla ei ole vielä niinku oikein tietoa, että mitä mä tekisin, mulla on sellainen ainakin mieli, niinku ajatus, että mä voisin kaivaa sellaisen, niin kun jonkunnäköisen kivan kaivoksen itselleni, sellaisen niin kun syvän kaivoksen, mikä on suoraan niin kun maan pinnalta. Se voisi näyttää mun mielestä hienolta, mutta se, että mihin mä teen sen ja miten mä teen sen, niin siitä mulla ei vielä tarkkaa tietoa. Mä ajattelin jonnekin tänne päin varmaan jonnekin, mutta pitää katsoa, kertokaa mitä mieltä itse olisitte ideasta. Esimerkiksi tähän näin, tiettekö te, tästä näin vaan kaivetaan, tästä näin, sellainen joko 10x10 vaan 4 tai sellainen, ja sitten voidaan koristella se jossain kohtaa. Ja muutenkin mä ajattelin nyt, kun mulla ei ihan hirveästi ole mitään, mitä mun pitäisi tehdä tässä sarjassa, niin jos teillä on jotain ideoita, niin jättäkää tosiaan kommentteja siihen, että mitä te haluaisitte nähdä, että mä teen tässä sarjassa vielä. Ja sellainen juttu, mitä mä ajattelin, että jos ei ihan paljon mitä erikoisempaa ole, niin mä luulen, että mä alan vaan niinku koristele tätä meidän niinku tämänhetkistä paikkaa, koska meillä on tässä nyt aika paljon niinku tehtävää tai silleen, että tällä hetkellä siinä on yksi tollanen kana, löytyy yksi tollanen
talo sekä meillä on muutama puutarha, niin mä ajattelin, että tänne voisi tehdä kaikki mahdollisia kulkureittejä ja muuta sellaista ja yrittää keksiä, mitä kaikkea systeemejä tänne tarvii. Ja nämä lehmät on näköjään levinnyt tänne aika mielenkiintoisesti ja tota noin, niin täällä alkaa näköjään sataa. Me voitais käydä nopeasti, oho, ai niin, mulla on joku tollanenkin, what? Vitsi, tämähän on tehokas miekka, okei, ja sitten on efficiency ja unbreaking. Tuo voisi muuten laittaa kans mendingin jossain vaiheessa. Ja itse asiassa meidän pitäisi ton kanssa totana, niin, saada niinku mendingi paljon paremmin, tai siis kun saadaan expaa, niin pitäisi saada totana, niin toi todennäköisesti korjautumaan varmaan. Mä en tiedä, auttaako se, jos mä hakkaan näitä tälleen, vai pitäisikö mulla olla joku muu, millä mä hakkaan, että se korjaantuu, koska tää tosiaan tää pikki ihan totana, niin tässä lähiaikoina saattaa mennä rikki, mutta katsotaan, hakataan nyt teitä ihan vähän, kokeillaan saadaanko me tästä näin yhtään tota ylöspäin. Toi tällä hetkellä 290, sit kun mä hakkaan tän, niin katsotaan, onko se yhtään enempää, minne ne expat meni tonne. Niin katsotaan, nytten se on 290, okei, se ei näyttäisi hirveesti vaikuttavaa asiaan. Mä en tiedä, vaikuttaako siihen sit se, että niinku nyt kun mulla on joku tää perus miakka niinku rikki, niin sitten ne ei niinku siitä korjannu. Joo, ei se näytä korjautuvaa ollenkaan. Kokeillaan sille, me laitetaan pelkästään tää. Ai niin, mulla on tuolla noin mending, ai vitsi, mulla on mending niin monessa paikassa, että sitä harjoita se varmaan ei suostu korjaantumaan. Vaikka mä hakkaisin tän tälleen, niin mä luulen, että se ei silti korjaannu. Katsotaan, noin, korjaantuko? 297, joo! Wow, hei hetkinen, nyt mä oon heittänyt mun miekan pojas. Hei, no niin, otetaan takaisin miekka, kiitos. 295, joo, okei, okay. Kyllä se korjaantuu selkeästi tästä, jos mä näin hakkaisin silleen ja ottaisin aina sitten expaan niinku tän käteen. Niin mä sais sit niin todennäköisesti oikein, eli tälleen noin, niin sit tulis niinku, joo, ei sit tullu mitään. Okei, okay, en mä tiedä miten toi toimii, jos joku tietää miten toi mending saada toimimaan paremmin, niin kertokaa toki. Mutta nytten käydään ihan pikaseen nukkumassa ja sen jälkeen voidaan kokeilla tota meidän beaconia, että miten se toimii. Ja sitten mä luulen, että yksi vaihtoehto olisi tosiaan, että mä menisin hakemaan jostain expaa niinku silleen, että mun loisi oisi tota noin niin, tai siis mä voisin mennä mainaamaan, niin mä luulen, että siitä mä saisin expaa todennäköisesti ainakin jonkun verran, sekä toki mä saisin siitäkin, että mä sulattaisin. Mun pitäisi jossain vaiheessa muuten kans verehtyä niihin mun ihme, tai niihin tota noin niin, noihin kaikki mahdollisiin 1.14 tavaroihin, koska mä en ole vieläkään oikeasti perehtynyt niihin oikeastaan ollenkaan, mikä on vähän surullista, koska se on kuitenkin sellainen juttu, mitä niin kuin varmaan saisi tästä paikastakin hienomman näköisen, joten niin pitää jossain kohtaa alkaa tutustumaan, mutta nytten kokeillaan me tota noin, niin tätä meidän beacon systeemiin. Mä en tiedä oikein nytten, mihin mä nyt sen tunkisin? Mä voisin tunkea sen tuonne, toho! Hei, tossa on hyvä paikka! Joo, pistetään siihen! Eli mennään täältä näin ylös nytten. Ja sen jälkeen katsotaan, olisiko siis sellainen kiva paikka, mikä olisi sitten vielä niinku, onko se sit 5x5 tai 3x3 tai mitäköhän se edes on, mitä sen pitäisi olla. Mä en edes oikein tiedä, mutta me voitais tehdä tästä silleen, että otetaan tosta noin pois noin. Tällä tavalla, niin sinä oot paljon matalampi. Jees, mahtavaa. Sen jälkeen sama juttu tänne päin. Me voitais ottaa tästä näin vielä kaksi pojasta tolla tavalla ja mennä tästä näin matalammaksi noin, tolla tavalla. Jees, mahtavaa. Niin mä luulen, että tästä tulisi vähän paremman näköinen. Ja sit katsotaan, tuo tulisi niinku 3x3, niin olisiko se sitten tällä tavalla. Niin me voitais laittaa se nyt tohon varmaankin. Oikeastaan otetaan se vielä pois. Ja itse asiassa laitetaan se sittenkin niinku tähän kohtaan, koska sitten jos se laajenee, niin se laajenee sitten niinku joka suuntaan, niin laitetaan tolla tavalla. Sit laitetaan tänne tää, siihen tulee beaconi ja sitten noin, mahtavaa! Bring home the beacon on tota noin saavutuksen nimi. Ja tota, saadaanko me tää jotain väriä? Me ei saada tää jotain, mitä väriä tohon, voin laittaa väri, niin se muuttaisi väriä, mutta joka tapauksessa täältä sit pystyy nytten katsomaan, itse asiassa me tarvitaan tosta noin tolla tavalla. Niin täältä pystyy katsomaan itselleen nytten jonkun tuollaisen jutun. Mä voisin ottaa speedii tai hasteen ja mä luulen, että me otetaan tässä kohtaa hasteen, koska me tullaan kokeilemaan kohta, että mitä kaikkea me pystytään mainaamaan sen avulla. Mä en tiedä, onko tässä mitään muuta sille, mitä oikeastaan kiinnostaa. Resistance, jumping boost, no ei sekään oikeastaan strengthi. No se voisi olla periaatteessa, jos sit tarvii tapella joidenkinkaan, niin silloin se. Ja regeneration, niin se nyt on totta kai ihan kiva olla ja siihen tarvii niinku yksi kerros, kaksi kerrosta, ootas hetki, yksi kerros, kaksi kerrosta, kolme kerrosta, neljä kerrosta. Eli toisin sanoen me saatais, oho, hupsista, kokeillaan nyt, onks tää yhtään, itseasiassa tää ei vaikuta ollenkaan, että onks tää nopeampi, koska, totona niin, no tää on niinku instant mainaus tällä hetkellä, koska, totona niin, mulla nyt
niinku on tää lapio muutenkin niin tehokas, mutta toi olisi niinku tolla tavalla, niin katsotaan saataisko me tehty tähän näin vielä yksi kerros. Tähän tarvitsisi 25 mulla vielä on, mut sit mulla ei enää oo. Vitsi, tää muuten tarvii sairaasti tätä ironia, jos haluu tehdä niinku level sen, että sit saa regeneration. Et tässä on nyt niinku kaksi, ja nyt mulla on tää leveli. Mut siinä me tarvitaan seuraavaksi niinku 7x7, mikä on 40 jotain. Ja sit sen jälkeen me tarvitaan vielä yksi kerros, mikä on 9x9, mikä on 81. What? Oikeesti? Niinkö paljon? Oi vitsit, okei. Eli me tarvitaan noin 100 stackia vielä itsellemme noita blokkeja, joten joo, se onkin sellainen juttu, mitä sitten aletaan jossain kohtaa keräilemään. Mutta me voitais aloittaa nytten, koska mulla on tosiaan toive, että mä saisin tehty itselleni sellaisen hienon alusta, mihin tulisi niinku se paikka, missä sit mainota. Mutta kuinka kauas tää efekti meillä vaikuttaa, ja mites mä saan nyt näkyviin toi efekti? No nyt se katos jo. Hetkonen, onks oikeesti ihan näin pienellä matkalla tähän asti? Ei. Tähän asti? Ei. What? Hetkonen! Hei. Nyt tuli. Vitsi, tää on tosi lyhyellä matkalla toi efekti. Mun pitää laittaa se sit tähän näin viereen, jos mä haluan nyt sit alkaa mainamaan johonkin sen hienon kaivoksen, koska niinku täällä se ei enää taida olla. Nyt se vaan menee alaspäin, okei. No sepä ikävää. Okei, eli tehdään sillä tavalla, että me voitais tuoda se beaconi tähän näin, ja sen jälkeen mä ajattelin, että mä mainaisin tähän näin sellaisen ison alueen. Ja mä tuun tekemään sen varmaan sitten vasta ensi jaksossa, koska en mä nyt ehdi sitä kokonaan tekemään, mutta mä haluan nyt tästä näin kaikki mahdolliset levelit, koska siinä me saadaan todennäköisesti tätä vähän parempaan kuntoon. Eiköhän tee silleen, että kaivetaan toi nyt ylös takaisin, ja sitten aletaan tekee sitä. Toisaalta se voisi tehdä niinku jonkin tonne kanssa, mutta ehkä se on ihan ok, että se on tuolla. Tossakin voisi olla hyvä paikka. Ehkä me tehdään se tuon noin, niin ei tarvitse tuota alkaa siirtele. Eli se tulisi toimimaan sillä tavalla, että aloitetaan nyt vaikka siitä, että tehdään siitä niinku 1, 2, 3, 4 neljä kertaa. Tai laitetaan tuon noin 5, 6, 7, 8, 9, 10. Noin, nyt tuli 11 jo. Eli tuohon asti, ja sen jälkeen samoin tänne näin. Katsotaan 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mä menin jo sekaisin laskuissani, koska tätä on tosi vaikea mainota silleen hitaasti nytten. Mutta katsotaan, laitetaan tuonne nyt tolleen ja katsotaan, kuinka tästä tulee nytten tavaraa, jos me tehdään tolla tavalla. Ja itse asiassa nyt me tarvittaisiin myös vähän arkkuja, koska muuten melkein silleen, että meillä tavarat täyttää meidän inventori saman tien. Otetaan tuossa noin yksi tollanen, laitetaan meille nytten tuohon noin yksi arkku. Täytetään meidän arkku nytten vaan roskalla, ei meidän tarvitse sen enempää miettiä, mitä sinne tulee. Ja laitetaan noin nyt vaikka tolla tavalla, me ei tarvita. Periaatteessa mä haluaisin tehdä varmaan rappusia kanssa, koska niitten kanssa sit päästäis takas ylös. Mutta mennään nyt sillä, että laitetaan tolla tavalla ja katsotaan miten tää onnistuu tää systeemi. Päästään testaa samalla tosiaan, että kuinka paljon toi oikeesti auttaa, koska se näyttäisi, että se aika paljon auttaa silleen periaatteessa, eli noin. Ja ehkä me pitäis mennä nyt sinne asti aluksi, että saadaan tää niinku menemään ihan lattian asti, joten varokaa, noin, kiitos. Ja me voidaan tehdä tänne sitten jonkunnäköinen kulkuväylä tänne paikkaan, mutta sitä ennen, tää onkin vaikeeta, kun tää maa vaan jatkuu. Mä haluaisin nyt päästä sinne kiveen asti, koska sitten me pystytäis paremmin laskemaan, että ollaanko me oikealla korkeudella, koska, tai siis oikealla tuleeks tästä oikein kokonen. Siis ei siinä periaatteessa mitään väliä, me voidaan tätä sit laajentaa tai pienentää sen mukaan, että mitä me halutaan tehdä, mutta katsotaan nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kyllä, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okei, joo, kyllä tämä pitäisi olla oikein kokoinen, joten nyt vaan sitten mainataan tää kaikki esille. Ja oikeastaan mä voisin tehdä silleen, että mä nyt varmaan hiukan leikkelen. Mä voisin tehdä tästä sellaisen kiva spiraalin alaspäin. Mä voin näyttää nopeasti esimerkki, ja sen jälkeen voidaan leikata. Eli tästä näin mä tekisin niinku tällä tavalla. Sitten se menisi näin. Ja sitten tää menee niinku kahden levetä niin alas, kunnes ei enää pysty menemään alaspäin. Joten katsotaan mitä siitä oikein tulee. Ja jatketaan sitten, kun mä oon ottanut tästä näin yhden tai pari kerrosta läpi. Niin katsotaan miltä siinä kohtaa oikein näyttää.
No niin, mä nyt hetken aikaa tässä mainannut ja me saatiin tämän verran jo tota, no niin katsotaan tätä alaspäin. Mitä ihmeellisempää ei ole itse asiassa löytynyt, mikä on vähän outoa. Mä olisin odottanut, että löytyy jotain rautaa tai muuta sellaista enemmän. Ja tota no niin, mä nyt ajattelin, että me voitais käydä nopeasti kotona, koska tosiaan mä huomasin, että ei nyt ihan hirveen tehokasta tällä hetkellä ole toi mainaaminen. Sekä mulla tota no niin loppuu tää tota no niin efficiency, tai anteeksi tää tota no niin pikki ihan kohta, koska siinä on nyt vajaa 200 enää jäljellä noita mainauksia. Niin mä miettisin, että mä voisin hankkia tähän pikkin itselleni sen ton efficiency vitosen, jos mä vaan löydän jostain tota noin niin tarpeeksi noita jos mulla on siis enchantattu sellainen pikki, missä olisi jo se efficiency, niin sitten siis me saatais sen avulla tehtyä se, joten syödä nopeasti tästä nyt itsellemmekin tätä kanaa ja katsotaan sitten. Täällä mulla voisi olla siis Unbreaking, siinä mulla löytyy Fortune, mutta mulla ei taida olla, itse asiassa mulla on efficiency 4 täällä ja nämä kaksi voisi periaatteessa yhdistää. Se on aika jännä, että nämä on niinku nyt molemmat aika kuluneita. Mä en tiedä, miksi mä oon aikaisemmin näitä yhdistänyt. Jos joku tietää, miksi mä oon aikaisemmin yhdistänyt, niin kertokaa toki, mutta katsotaas, mennään tänne näin. Niin, pystyks mä edes yhdistä näitä, 37 maksaa, tai 21, 21 olisi ihan ok, me voitais itse asiassa tehdä sillä tavalla, että nyt vielä, ennen kuin me totona, niin, lopetellaan mitään, niin käydään hakemassa itsellemme nopeasti leveliä sen verran, että saadaan se 21, eli hakataan nyt ainakin näitä tyyppejä tästä näin, ja tota, periaatteessa itse asiassa varmaan nopein tapa olisi mennä Netheriin hakemaan, totta noin leveli. Mulla on vähän huonoja kokemuksia nyt Netheristä. Mä en tiedä kuinka moni on seurannut sitä mobijahtia, mutta totta noin sielläkin mä taas kuolin sinne Netheriin. Joten totta noin niin mä en tiedä uskallanko mä sinne mennä. Me pitäis hankkia muuten uusi bovi myös, koska tässä on totta noin tosiaan toi totta noin niin leveli ihan niinku, anteeksi, tota, durability ihan vaan 4 jäljellä enää, joten sekin pitäisi kyllä uusia. Mutta menen sinne Netheriin, mä luulen, että se on paras paikka nyt. Käydä ihan nopeasti hakemassa sieltä niinku kvartsia. Ja mä luulen, mä voisin sekin silleen pikakelata, että teidän ei tarvi ihan hirveesti niinku kattella sitä. Jos tässä ei mitään ihmepää tapahdu, niin varmaan just leikkele ja muuta sellaista. Joten jatketaan sit, kun mä oon saanut jonkun verran sitä kvartsia hankittua ja katsotaan tosiaan sen jälkeen, että miltä meidän systeemit oikein näyttää. No niin, ei hirveäkään mennyt, me saatiin nyt tosiaan 21 leveliä, joka tarkoittaa, että me voidaan sitten nyt enchanta meidän, tai anteeksi, ei enchanta, vaan me voidaan yhdistää nämä meidän pikit. Mä en tiedä, onko mulla itse asiassa molemmat mukana, on, jes, mahtava. Niin laitetaan tosiaan tänne näin, otetaan tosta tolla tavalla, ja näin. Se on 21 leveliä, ja sitten me saadaan itselleemme efficiency 5. Mä en tiedä, kuinka paljon se hyödyttää loppujen lopuksi, mutta kai se nyt vähän hyödyttää. Ja tota noin, niin sitten periaatteessa se on niinku siinä se, tota noin, niin pikki. Mä en tiedä, tarvitsetko tuon pikki enää mitään muuta. Toi on mun mielestä niin hyvä pikki, mitä voi olla. Toki sitten mä tarvin itselleni toisen pikin, missä mulla pitäisi olla Unbreaking. Ja tota, ei anteeksi, ei Unbreaking, vaan Silk Touchi. Ja se itse asiassa tää. Nyt mä vasta tajusin, että mulla siis se on se Iron pikki, millä mä oon koko ajan Silk Touchin kanssa hakannut. Joten tota, niin siitä se johtuu, että mä en niinku on ihmetellyt, missä se on. Mutta se on koko ajan ollut tuolla noin tota, niin Iron pikkien seassa, eikä tota, niin timanttipikkien seassa. Periaatteessa mä voisin hankin itselleni timanttipikin, mistä mä saisin Silk Touchin. Ja se olisi sellainen, mikä olisi ihan järkeväkin varmaan hankkii. Mutta se on varmaan sitten myöhemmän jutun ongelma. Tossa meillä on kaikki mahdollista, mitä tarvii. Joku Fire Aspect voisi tuohon vielä lisää olla. Mutta tota noin, niin mun mielestä mulla on ihan hyvin noin kaikki tällä hetkellä kaikki tavarat ja muut sellaiset tehtynä. Käydä vielä nopeasti testaamassa, että kuinka hyvin tää nyt toimii ton haasteen kanssa. Mä en tiedä, onko se paljon eroa niinku periaatteessa, mutta hetkoonen, ei kun jaa, sä et seuraakaan mua, vaan sä vaan oot siinä, se selittää paljon, ja tota noin, niin kokeillaan nyt, että onko tästä mitään hyötyä, ja jos joku kysyy, mitä varten mä tätä monttua kaivan, niin hyvä kysymys. Mulla tuli tää vaan mieleen sitä varten, koska tota noin, joskus aiemmin, kun mä ite pelannut, mä muistan, olisiko ollut ensimmäinen Minecraft-maailma, mitä mä ikinä tein, niin siihen mä rakensin tällaisen montun, ja mun mielestä oli vaan hauska idea, niin mä ajattelin, että mä voisin kokeilla sitä taas vaihteeksi, mutta tosiaan näin nopeasti kaivaa tällä hetkellä haste plus tota noin niin efficiency 5. Kertokaa mitä mieltä olette tästä nopeudesta. Pitäisikö tää olla nopeampi? Koska musta tuntuu, että tota noin tää on joskus olla nopeampi. Vai onko se joku juttu, että mä saan tota noin haste kakkosen, jos mä tota noin laitan tohon noin niinku noin kaikki
kaikki tota noin, niin, systeemit nytten niin kun, teen tästä näin niin kuin isomman. Kertokaa, jos se on joku juttu, että sit saisi paremman, mutta mä voisin hakata nyt tästä näin vielä muutaman kerroksen alaspäin, niin mä voisin melkein tehdä sen niin, että mä hakkaan niin kuin, tämän vaan niin kuin, tälleen kierreportaat ja katsotaan sitten toi keskiosa myöhemmin, koska mä ajattelin, että se ehkä nopeuttaisi tätä juttuja, joten hakata tälleen nopeasti sinne alas asti ja katsotaan sen jälkeen, että mitä sieltä oikein löytyy. Okei, mä olin tuolla alha nyt ja tota noin, niin mulla tuli sellainen pieni ongelma, että tää tällä hetkellä ei riitä tonne alas asti jostain syystä, joten mä tuun siirtämään tän tänne näin vähän alemmas. Mä oon tästä nyt kaivannut tosiaan tän verran, eli melkein jo ollaan alhaalla asti. Tässä on aika paljon kyllä vielä hommaa, mutta joka tapauksessa niinku pikkuhiljaa lähemmäs mennään. Niin mä ajattelin, että mä laitan tän nyt tänne johonkin vaan tälleen. Ja itse asiassa, onneksi mä otin muuten tän verran näitä, koska mä tarvin tohon noin aktivointiin vielä. Mä meinasin unohtaa sen, niin otetaan tästä nytten, hetkonen, miksi se toimi? Hello! Miksi se toimi? What? Otetaan uudestaan tää nytten, ei kun hämmentävä, pitääks mulla laittaa nää niinku ekaks vai näin vai? Onko se nyt toimii? Ei, pitääks se olla jostain syystä silleen, että se näkee taivaanke? En mä tiiä, voi vitsit, okei, kokeillaan sellaista sitten ja laitetaan siis nää sitten tonne toiselle puolelle. Otetaan toi tosta noin takaisin ja katsotaan, jos se toimisi ja miksei toi äsken toiminut, niin hyvä kysymys. Katsotaan, jos mä laitan tuon noin, niin sitten tosiaan se on se juttu, että se pitää nähdä se taivaan, mutta noin, niin noin, niin onko se nyt toimii? Yes, okei, okay, joo, eli se pitää mennä tonne ylös asti. Niin nyt mä pystyn laittamaan tosiaan siihen vielä sen haasten itselleni, jonka jälkeen me pystytään tässä näin kaivaa hiukan taas nopeampaa. Pystytäänkö? Hello. Sieltä tuli haaste, no niin. Ja nyt mä pystyn kaivaa nopeampaa. Jep. Okei, okay, no niin. Vanha tuttu tota niin nopea kaivu nytten, niin yes. Okei. Okay. Nytten jos vihdoin oltaisiin siinä pisteessä, että mä pääsin sinne alas asti, niin teidän ei tarvitsisi enää yhtään sen enempää odotella. No niin, nyt mä oon saatu tänne tasolle, niin 10 tosiaan kaivettua. Mä oon tossa näin vähän vielä näitä kaikki mahdollisia juttuja tekemättä. Mutta joka tapauksessa mulla on silleen suunnilleen nyt ainakin tieto nyt, että tästä on tulossa tällainen 10x10 systeemi. Mulla tuolta näkyy taivaan valo, joten me ollaan niinku silleen lähes valmiita tän kanssa. Mutta mä luulen, me ollaan tässä kohtaa ihan tarpeeksi valmiita nytten tällä hetkellä. Meiltä löytyy tosiaan tää aukko, mikä sitten on täällä vähän ylempänä vasta. Se alkaa niinku tässä kohtaa hiukan levenemään ja sen jälkeen tästä näin voikin jo nähdä kohta, että niin se on käytännössä täysin valmis niinku täältä ylempäätä. Meillä on tosiaan tuollainen pieni systeemi nyt tällä hetkellä vielä keskellä, mutta niin se voidaan todennäköisesti ottaa pois, jos sellaista halutaan tehdä. Mä en oikein tiedä, että mikä tässä oli niinku idea ja millaista tästä sitten niinku loppujen lopuksi pitäisi tulla. Tästä näin mun pitäisi ottaa vaan nämä kaikki varmaan niinku käytännössä pois. Ja sitten niinku tää näyttäisi ehkä vähän paremmalta tällä hetkellä, näyttää vähän oudolta, kun siinä ei ole tosiaan mitään erikoisempaa. Ja joo, ainakin päästiin testaamaan nyt piikon, niin se on yllättävän lyhyt matka, mitä se muuten vaikuttaa. Mä en tiedä, vaikuttaako se täällä. Itse asiassa täällä se vaikuttaa vielä, joten joo. Vaikuttaa sitten se vaan, niin jos se on tuolla alhaalla, niin se ylöspäin vaikuttaa paremmin. Mutta jos se on ylhäällä, niin alaspäin se ei vaikuta niin hyvin. Joten niin jos jotain kiinnosti sellainen, niin kannattaa nyt ainakin tiedätte sen. Ja joo, kertokaa mitä mieltä olette tuossa toi mun kuopan kaivamisesta tällä kertaa. Tosiaan pääsin testaamaan vähän piikon ja se toimii mun mielestä ihan mukavasti. Mutta tosiaan vähän lyhyt välimatka. Ja joo, eikä ollut muuta tällä kertaa. Me tullaan näkemään sitten seuraavassa videossa. Ja siihen asti se on. Moi. Ha.